Piirretään luokitellusta aineistosta histogrammi. Valitaan ensin aineisto ja sen jälkeen luo kaavio. Tällä kertaa voimme tässä kohtaa valita jo valmis. Tuplaklikkaamalla jotakin pylvästä pääsemme muokkaamaan sen asetuksia. Koska haluamme histogrammin objektiväliksi, valitsemme 0% ja jotta hieman erottuisivat nuo pylväät tuossa histogrammissa paremmin, valitsen niiden väliin vielä viivan. Tämän jälkeen kaavio onkin melkein valmis. Tuplaklikkaamalla kaaviota pääsen lisäämään sinne otsikoita.